Tää saattaa tuntua vähän kylmältä. Mä otan odottaa, että näkee sen lapsen. Ei se vielä ihan vauvalta näytä, se on vasta alkio, mutta muutaman viikon päästä voi erottaa sormia ja varapaita. Miten sä, Heidi, oot voinut? Onko sulla ollut aamupahoinvointia tai väsymystä? No ei nyt ainakaan mitään pahoinvointia kyllä ollut. No niin, tuolla näkyy nyt sitten vasen munasarja. Missä siellä näkyy se vauva? Mä tiesin, että sä oot innoissas, mutta en mä arvannut, että ihan noin. Sitä se isyys teettää. Milloin sä kävitkään varmistamassa sun raskauden? Siis mä tein vaan sellaisen apteekin testin. Miten niin? Mikä siinä nyt oikein vielä on? Missä se lapsi on? Niin pari päivää sitten mä kyllä join yhden siiderin. Silloin mä vielä ajattelin, että mä teen abortin. Onko se jotenkin voinut vaikuttaa tuon sikiön kehitykseen? Mikä tää homma nyt on? Missä se vauva on? No sitä ei ole. Mä oon tosi pahoillani, mutta sä et oo raskaana.